Tervetuloa Luontokeskus Haltiaan tutustumaan kasvistonäyttelyn kasvinäytteisiin. Minä olen Marja Hepuaho ja tässä on Anni Paunilla. Meitä ystävinä yhdistää suuri intohimo kasvitieteeseen. Olemme keränneet kokoelmamme perustan tuntemattomalta mantereelta. Nyt viime aikoina matkailun ollessa yhä haastavampaa olemme keskittyneet lähiympäristöön, mistä olemme löytäneet mykistävän paljon uusia kasvilajeja. Tiedättekö, jopa täältä Nuuksiosta on löytynyt täysin uusi kasvilaji sekä Suomenlahdelta. Ja saatammepa esitellä teille vielä jotain aivan ihmeellistä tämän lisäksi. Tervetuloa tutustumaan kasvistoon.